Hei Patti Rallaa, se olisi Tupekki, jota siihen ihan itse. Ja mitä me tehdään? Motarille Helsinki Riihimäki mennään, eli meillä on road trippi, vai mitä rakas? Haluatko te tietää, minne me mennään? No, mennään mutkasta tietä eteenpäin, Mennään tuonne Mäntsälän kupeeseen, semmonen paikka kuin Numminen. Mennään sinne niin sanottulle varamummolle käymään, tehdään yllätyshyökkäys ja viedään joulukukkana ja käydään moikkaamassa. Eli se on paikka, missä on muksusta asti käynyt ja on pidetty niin hyvänä, ja se on mun äitivainaan työkaveri silloin, kun äiti oli joku ihan, oliko se 18 aikainen, niin joskus 60-luvulta ne on asti tuntenut, ja minä olen tammikuussa 74, niin on mun ikäni tuntenut, ja siellä on aina niin lämpiä ottoja. Hän aina soittelee mulle aika usein, ja aina kun on nimipäivä, merkkipäivä, niin aina soitellaan, onnitellaan ja näitä muita, ja mä kans hälle soittelen, niin hän on kyllä niin ihana ihminen, semmonen vanhempi rouvas henkilö. Ja hänen mieskin oli tosi ihana, että ikävä kyllä, että hän on nukkunut jo aikaa sitten pois, niin siellä oli mukava aina tehdä kaikkea, ja se opetti mut moottoriveneellä ajaa, ja on niinku joen rannassa, niin aina veneellä siellä häsätä ja kalastaa, niin sehän oli aivan unelmaa. Niin. Mutta me jatketaan tästä moottoritietä ja katsotaan tässä matkan varrella, mitä me nähdään täällä. Mutta esimerkiksi tässä ohitetaan tuommoista autoa justiin, että pikkuhiljaa mennään, kun satasta mennään täällä. Mutta katsotaan, mitä me keksitään matkalla. No niin, me päästiin Hanko-Porvoo-tielle ajellaan, ja osittain on oikeasti liukasta, vaikka on uudet renkaat alla tässä koppimopossa, niin kyllähän se tää pinta on välillä petollinen siinä, että kun siinä ei ole lunta ja jää, niin lumihan pitää sitä aina paremmin, jos sieltä on hyvä tamppaantunut lumi. Niin. Mutta me ajellaan tätä tuohon Mäntsälään, ja sitten Mäntsälästä mennään niin sanotusti kylän ylitte ja sieltä Nummisiin. Mutta eteenpäin vaan sano mummo lumessa. Näin me ajellaan. Niin, Mäntsälän ohitte tultiin risteyksestä ja sitten käännytään Pornainen Numminen tänne. Tää on vähän pienempää tietä, mitä mennään. On kiva aina välillä vähän ajella ja ootellaan, että kun saisi tuossa nuo omat autojutut, se mörrimöykkyhomman saisi selväksi, että tuleeko se korjattuna takaisin vai mitä tapahtuu. Nyt tulee, niin onks tiistaina tulee 8 viikkoa. Niin, se on kuudes päivä. Tiistai on 6.12, niin tulee 8 viikkoa, kun se on ollut korjauksessa. Ja tää on kyllä niin liukkaan näköistä tietä. Joo, ajellaan hissuksiin, kun ei meillä ole kiire, niin sellainen. Näkee, mitä sen kaa käy, että kovasti autokuumetta olisi tässä. Vaihtoehtoakin olisi. Katso nyt, kun saa tuon yhden asian taputeltua tuossa, niin sitten näkee, että jos pystyisi vähän hommaa kalustoa ja vaihtaa, niin pistää pari pois ja ehkä pari tilalla. Katsoo nyt, miten homma etenee. No niin, nyt ollaan Nummisissa. Ja en tiedä, näkyykö. Tuossa menee joki sitten. Siinä vähän näkyy, niin kohta.
pitäisi tänään. Se on hieno paikka, kun katselee, niin molemmin puolin tuolla ja sitten tästä. Sitten mennään vähän matkaa ja taas käännytään, niin likellä olla. Mennään upeeta peltotietä eteenpäin ja tuolla sitä vähän jo näkyy sitten. Täällä on hienoja maisemia täällä maalla. Tää on kyllä maalla, vaikka ei kuitenkaan kauhean kaukana, niin kuin jos ajattelee, niin no, isoista kaupungista. Siellä se rupee pilkottaa pikkuhiljaa. Niin tää on kyllä mukavaa aina, kun pääsee tänne käymään, niin se on aivan mahtavaa. Varmaan kannattaa sitten siinä pihassa kääntää sillä, että pääsee liikelle sitä rappusta. No toi lonkka, niin hän ei olisi kunnossa. Siellä se on. Siellä joku autokin, niin katsotaan tähän. Tämähän siellä useampiakin autoja. Jeps. No niin, nyt käytiin ja aivan mahtava reissu. Reissu on hänen poikansa kanssa, mitä en ollut nähnyt pitkään aikaa, ja hänen poikansa, niin oli sillä osuttiin ei tu sopivaa aikaa ja mahtava koira Laku siellä, niin mä näytän teille kohta tota, missä toi joki on. Mä pyyhin vähän linssiä, noin. Niin tossa, niin katsotaan miltä tää näyttää, niin kun mennään ja katsotaan. Mennään jo. Mahtaa olla veri sliperi. Onneksi siinä on pitävä unta. Nyt näkee tän toisen puolen. Tää on tosi komea näkö. Pyssääpä siihen hetki, vedetään teitä vähän korkeammin. Vielä kyllä. Joo, mennään. Noin. Laitetaan kahvat kiinni. Noin. Tämmöstä. Ja nyt me lähdetään sitten kohti Mäntsälää. Ja sitten tota sieltä Hanko Porvoota Hyvinkäälle ja mennään motarille, ei tukke. Tää on paikka, mihin ei kohti siellä pysätä. Joo. Nyt on luikkaan näköistä tuo tie, kun kattoo. Oli kyllä niin mahtava tuolla ja tosta näkee sitä, mitä he joki kiemurtelee. Mitä rakkaani oli mieltä? Oli ihana käynti. Niin. Ajattelin sanoa, että kyllä se aika monen teräsmummo on, jos lähdet kohta täyttää 90. Niin, keväällä täyttää 90, niin se on omakotitalossa itekseen nostaa. Itekseen tekee itse kaikki ruuat sun muut ja käy taksinkaan, käy kaupassa itse. Että rolla on apura, mutta menee, että kun on teräsmummo, että nostan peukkua. Ja se oli mukavaa, että näki sitten näitä muitakin siinä. Se koiruus oli aivan ihana. Se oli ihana koira. Joo. Ja se huomasi heti, että me ollaan koira-ihmisiä. Niin kans tykkäs hulluna. Mutta oli tämmönen matkavideo. Mä laitan tän jossain vaiheessa. Tulee, kun nyt on sunnuntai päivä, kun tehdään tää reissu. Ja laitan tän viikolla sitten. Tulee, kun nyt on 4. joulukuuta, kun me tää tehdään, niin laitetaan tossa varmaan ensi viikolla joku päivä. Niin kiitos, että katsoit tän videon. Tää oli tämmönen Keijo ja vaimo reissussa vähän video. Vähän erilaista, niin ei muuta kuin tärkeä juttu. Muistakaa pitää itsestäni ja toistani erittäin hyvää huolta. Moikka moi!